Moikka ja tervetuloa podcastaajien joulukalenterin luukun numero 9 pariin. Tää on Luomalla podcast ja mun nimi on Anna. Ja tänään on siis 9. joulukuuta eli Annan päivä. Eli ihan tarkoituksella varasin Annan päivän itselleni, niin pääsen kertomaan vähän omista Annan päivän perinteistä. Ja siinä onkin mun pääsisältö tälle videolle. Ei varmaan tule mikään kovin pitkä jakso, koska mä oon vähän kipeä, niin mä en jaksa hirveästi kuvata ja mulla ei ollut mitään erityisiä ideoita. Mutta Annan päivä on ollut mulle semmonen, että siihen liittyy tiettyjä juttuja. Mutta siis voisin kertoa vaikka niistä joulujutuista ensin, eli mä en täällä mun ylhäisessä yksinäisyydessä hirveästi joulua laita, koska mä en oikein tiedä tavallaan, että ketä varten. Siis kyllähän mä itteeni varten voisin, on mulla muutamia joulukoristeita ja silleen, mutta ei mitenkään kovin paljon. Mä kyllä rakastan joulua, niinku sitä joulun fiilistä, mä tykkään siitä ja jouluruuista. Mut en mä siitä tavarapuolesta niinkään välitä. Ja mä oon vähän huono myös antaa lahjoja. Et esimerkiksi monet neulojat tekee kymmenittäin neulottuja ja virkattuja lahjoja. Mutta mä oon vähän huono siinä mielessä, että mulla olisi kyllä aikaa ja intoa sinänsä tehdä niitä, mutta sitten mä en osaa päättää, että mitä mä tekisin kellekin. Ja sitten mulla tulee aina semmoinen fiilis, että jos joku pyytää jotain, niin sitten tulee semmoinen kauhea vastareaktio, että en ainakaan tee tota. Ja sitten tulee semmoinen pakkofiilis ja sitten sitä ei tietenkään tule tehtyä, koska en mä tykkää tehdä pakon alla. Niin sitten mä oon siinä mielessä ollut huono antaa itse tehtyjä lahjoja. Mutta oon mä nyt tänäkin vuonna jotain tehnyt. Että muutamille ihmisille pitää kuitenkin aina olla jotain. Mutta niin, ei oo glögiä mulla tänään täällä. Mulla on ihan kahvia. Koska en oo ehtinyt käydä kaupasta ostamaan glögiä. Enkä mä muutenkaan ihan kauheasti suunnitellut tätä jaksoa. Kun mä olin sen itsenäisyyspäivän ja sen edeltävän viikonlopun siellä kotona ja nyt mä vasta tulin sitten tänne ja on ollut vähän kipeänä ja muuta, niin ei ehkä ole ihan parhaassa terässä, mutta eiköhän tästä selvitä. Niin tosiaan mä rakastan kyllä jouluruokia joulussa ja sitten kaikki joululauluja, sitä joulufiilistä, mutta ei mulla ole näyttää nyt mitään joulujuttuja erityisemmin. Eikä mulla oikein ole, en mä oikein tiedä mitään semmosia, tai ei mulla ole mitään semmosia erityisiä jouluperinteitä niinku itellä. Paitsi ehkä yhdeksi perinteeksi voisi laskea sen, että mä aina jouluaattoa edeltävän päivän ja yön teen ihan hulluna kaikkia lahjoja, kun mä saan parhaita viime hetken ideoita ja sit mä oon silleen, voi ei apua, mun pitää tehdä tää ja tää ja tää. Ja sit mä just viimeistelen kaikkia neuleita, kun langanpäät roikkuu ja muuta. Ja sit mä silleen, apua, huomenna nää pitäisi antaa ja nää ei oo edes valmiina. Et niin on käynyt nyt monena vuonna. Eli esimerkiksi se oli hyvä yhtenä jouluna, kun mä olin lukion ykkösellä. Niin meillä on semmonen joulukirkko, semmonen yökirkko. Sitten, jonka jälkeen pääsee joululomille lukiosta. Niin mä sitten valvoin sitä yötä siinä ennen kuin pääsin sinne kirkkoon. Ja viimeistelin kaikkia neuleita ja kuuntelin äänikirjaa ja se oli. Siitä on jäänyt semmonen hyvä muisto, vaikka silloinkin tosiaan jäi ne lahjojen tekemiset hyvin viime tippaan, mutta se oli ihan hauskaa. Hauskaa se semmonen. Ja mullahan on tietysti se hyvä puoli, kun yksin asuu, että voi tehdä niitä joululahjoja ihan sillai julkisesti, koska kukaan ei niitä täällä näe, vaikka mä tekisin koko ajan ja silleen. Mutta mennään siihen Annan päivään. Eli siis 9. päivä on Annan nimipäivä. Ja vähän muidenkin. Oisko Anne, Anni, jotain tällaisia. mutta mulla on ollut semmonen perinne tai mun perheellä, että mun vanhemmat on yleensä antanut aina kirjan Annan päivänä. Ja mä muistelisin, että ensimmäinen kerta taisi olla joskus, kun mä ehkä olin 8 vuotta tai 7. Että mä olin oppinut lukeen sillai suht vähän aikaa sitten, tai siis sillai, että luin sillai nopeasti ja kirjoja varsinaisesti. Niin he antoi silloin sitten
kirjan, jonka nimi oli Koira nimeltä Joulu. Sitten mä luin sen ihan hetkessä, niin kuin sen päivän aikana. Ja sitten äiti oli vaan sellainen, että voi ei, että mä kuvittelin, että sulla menisi vähän kauemmin, että sä niin kuin joulun asti lukisit tota kirjaa tai jotain. Mutta tosiaan mä luin sen sitten siinä päivän aikana. Ja sitten siitä lähtien on ollut semmoinen perinne, että mun vanhemmat on yleensä antanut mulle Annanpäivänä aina kirjan. Ja muistaakseni, no mä yritän näyttää ne nyt jonkunlaisessa aikajärjestyksessä, mutta en ole nyt ihan varma ja mä en nyt ole varma, että puuttuuko täältä jotain välistä. Mutta jossain vaiheessa sen Koira nimeltä Joulukirjan jälkeen, mä en muista tuliko siinä sitten jotain muuta vielä välissä, mutta sitten mä sain Melukylän lapsista tämmöisen kokoelmakirjan, missä tässä on 3 eri Melukylä-kirjaa yksissä kansissa. Tämän mä sain silloin joskus semmoisena koululaisena. Ja mulla on muitakin Astrid Lindgrenin kirjoja, koska mä tykkään niistä tosi paljon. Ja luen niitä aina välillä edelleenkin ja katon elokuvia ja muita. Justiinsa puhuin mun 3-vuotiaan pikkusiskon kanssa tuossa viikonloppuna Saariston lapsista ja se muisteli se mun pikkusisko, kun se oli katsonut niitä elokuvia, että mitäs kaikkia hahmoja siinä olikaan. Niin, esimerkiksi niitä on katsonut ja kirjoja lukenut. Eli tämmönen olisi yksi. Ihana kirja. Sitten mulla oli, se taisi olla yläasteen, varsinkin 7- ja 8-luokalla mulla oli semmoinen vaihe, että mä luin ihan hirveästi. Et joka viikko kävin kirjastossa lainaan kasan uusia kirjoja ja luin ne aina siinä viikon aikana ja sitten palautin ja uusia. Ja sitten mulla oli aina semmoisia kausia, että mä luin niinku eri kirjoja. Et esimerkiksi yhdessä vaiheessa luin kirjaston kaikki mikä ne on? Siis ne, kauhea kun mä unohdin, ne dekkarit, ne Agatha Christiet, ne mä luin yhdessä vaiheessa. Sitten oli just sellaisia, että mä luin jotain sarjoja, Heppa-sarjoja ja kaikkia nuorten sarjoja. Sitten viisikoitakin jossain vaiheessa ja mitäs näitä nyt on. Sitten yhdessä vaiheessa mä luin kaikki Anna-kirjat, Montgomeryn Anna-kirjat, koska jotenkin oli sopivaa. Ja muutenkin sitten mä innostuin Montgomerystä tosi paljon ja sitten mä sain nimipäivälahjaksi tällaisen. Sain tällaisen runotyttökirjan ja täällä on siis ne kaikki 3 runotyttökirjaa. Ja tää on aivan ihana. Mä rakastan tätä. Mä oon lukenut tän tosi monesti ja nää tämmöiset irtokannet alkaakin olla vähän huonossa kunnossa, kun mä oon lukenut tätä niin paljon. Ja siis tää on tämmönen aika iso kirja ja tässä on paljon luettavaa, että nämä sivut on tämmösiä aivan henkäyksen ohuita. Semmosia, tiedättekö, virsikirjan tai raamatun sivun tapaisia. Tosi ohuita, että tässä tämän kokoisessa kirjassa on paljon luettavaa. Ja tää on tosi ihana. Ja mulla on muitakin Montgomeryn kirjoja nyt kerättynä ja mä oon tainnut lukea nämä kaikki, mitä on suomennettu. Ja mulla on semmonen runotytön vuosi, semmonen kalenterikirjakin ja kaikkea. Koska nämä on vaan niin ihania. Mä rakastan tämmösiä vanhoja tyttökirjoja ja muita. Niin tämmösen sain 1 vuosi ja tässä tosiaan kesti kyllä vähän enempi kuin 1 päivä, että mä sain luettua. Ja tää on semmonen, että mä aina välillä vaan aloitan tän uudestaan ja luen, koska tää on niin hyvä. Runotyttö on ihana. Sitten mä sain, ennen kuin mä sain mun järkkärin, niin sitä edeltävänä nimpparina mä sain tämmösen. Tai siis mä tiesin, että mä tuun saamaan sen järkkärin, koska mulla oli itsellä ne rahat tavallaan säästössä tai silleen jossain vaiheessa. Niin mä sitten sain silloin, kun vanhemmat tiesi sen, että mä ostan sen järkkärin, niin sain sitten tämmösen pienen taskukirjan lahjaksi nimpparina. Täällä on kaikkia hyviä vinkkejä sitten kuvaukseen. Ja tää matkustaa yleensä tuolla mun kameralaukussa. Tää on tämmönen pikkunen ja se mun kameralaukku on semmonen suhteellisen tilava. Tämmönen. Sitten muistaakseni tuli tämä.
Olisikohan tää ollut, te liikutte. Olisikohan tää ollut lukion ykkösvuonna, kun mä sain. Niin sitten tämä oli muistaakseni lukion kakkosvuonna. Eli tää on saumatonta neulontaa. Koska siinä vaiheessa mulla oli just se ongelma, että mä en voinut neuloa vaatteita, koska mä vihasin sitä saumojen ompelua. Ja mä kyllä periaatteessa tiesin jo siinä vaiheessa, että voi tehdä kaikkia paitoja ja kaikkia ylhäältä alaspäin tai muuten ilman saumoja. Mutta mulla ei ollut siinä vaiheessa vielä hirveästi kokemusta. Mut sit mä sain tän ja luin tätä ja muutenkin netistä hain paljon ohjeita ja muuta. Ja siitä lähtien mä oon kyllä oikeastaan tehnyt kaikki paidat sillä, että niissä ei ole mitään saumoja. Tai mahdollisimman vähän, jos on. Mut tämmönen kirja. Tämmösen sain silloin. Ja tätä on lainaillut välillä muillekin neuloville ystäville, joita on kiinnostanut. Ja mä en ole varsinaisesti tehnyt näiden ohjeiden mukaan, mitä täällä on, niin mitään, koska nämä on aika tällaisia joko noin ohuesta langasta tai sitten paljon pitsiä ja palmikkoa tai jotenkin muuten tosi erikoisia. Että mua ei hirveästi nämä valmiit ohjeet, ne ei ole kiinnostanut, mutta on muuten kirjana tosi hyvä. Kun tässä on tosi pitkä se teoriaosio ja siitä pystyy sitten poimimaan niitä tarvittavia asioita. Se oli semmonen. Tässä muuten huomas varmaan, että rupesi entistä enempi kiinnostamaan käsityötkin, kun rupesi saamaan käsityökirjoja sitten lahjaksi. Että vanhemmatkin huomasi tavallaan, että sille kannattaa antaa käsityökirjoja. Siinä vaiheessa mulla oli jäänyt jo toi romaanien lukeminen aika paljon vähemmälle. Että varmaan yläasteen jälkeen se niinku oikeastaan sillai radikaalisti tipahti se määrä, että sitten kun menin lukioon, niin aloin oikeasti neuloa ihan hirveänä. Että olin mä sitäkin aikaisemmin neulonut suht paljon, mutta sitten aloin neuloa oikeasti sillai päivittäin ja koko ajan ja joka paikassa ja silleen. Niin. Sitten mä sain vielä viime vuonna tällaisen. Eli se on virkkurimemo. Ja mä muistan, kun viime vuonna kirjamessuilla mä hypistelin tätä. Eli siis kirjamessuthan on sellainen marraskuun, siis jo lokakuun. Oliko ne nyt lokakuun lopussa vai marraskuun jossain alusta, jotenkin sillä lailla. Mut kuitenkin, niin mä siellä hypistelin virkkurimemoa, kun se oli aika vasta ilmestynyt. Ja sit mä olisin, että voi vitsi, että ostaisko vai ei, ja en mä sitten ostanut. Mut sitten äiti oli tilannut mulle nimpparilahjaksi tän. Sitten mä olin iloinen. Ja mullahan on nytten kaikki Molla Millsin nämä julkaisut, nämä suomenkieliset, tai siis nämä mitä se on julkaissut. Ja mulla on myös niitä Lankavan lehtiä, missä on niitä sen ohjeita ja muita. Sitä mulla ei vielä ole sitä uusinta sitä Lankavan sitä inspiraatiokuvastoa tai sitä inspiraatiokirjaa, missä on ne metsäaiheet, mutta ehkä mä senkin hommaan jossain vaiheessa. Koska voin tunnustautua olevani todellakin Molla Mills -fanityttö ihan täysin. Niin se oli kiva, kun mä sain tän. Siinä vaiheessa mulla oli se ykkös- ja kakkoskirja ja sitten tämä. Ja kolmoskirjahan oli myös jo ilmestynyt silloin viime talvena, mutta sitä en vielä saanut. Mutta mä sain sitten sen kolmoskirjan mun siskoilta ylioppilaslahjaksi. Että kirjatkin on tosi hyviä lahjoja. Et mä oon yleensä saanut joululahjaksikin myös tietyiltä kummeilta kirjoja lahjaksi. Et käsityökirjoja nyt viime vuosina ja sitten joskus jotain muitakin kirjoja. Mutta, no, ei ehkä ruveta puhumaan mistään surullisista asioista, mutta se kummitäti, jolta mä sain eniten niitä käsityöaiheisia kirjoja, niin häntä ei nyt sitten enää ole antamassa niitä. Mutta, sellaista se on. Enkä mä nyt rupea siihen pureutuu sen enempää, koska tää on joulukalenteri ja tää pitäisi olla hyvän mielen, eiks niin? Mutta siinä oli oikeastaan se mun Annanpäivän perinteet. Ja yleensä meillä on perheessä kanssa sillä lailla, että mikä tahansa syy leipoa kakku on niin kuin hyvä syy. Ja välillä leivotaan kyllä ihan ilman syytäkin, jos vaikka sattuu hyvä ohje tulee vastaan. Mutta meillä on just sillä lailla, että kaikkien nimppareilla leivotaan kakkuja synttäreillä. Ja jos vaan on mitään erityistä, niin kuin vähän erilaista juhlaa tai viikonloppua, niin
me sitä aina leivotaan kakkuja. Niin esimerkiksi viime vuonna, kun mä asuin siellä Parkanossa, niin äiti ja iskä ja pikkusisarukset tuli käymään ja ne toi lahjan ja mä olin leiponut sit semmosen ihanan juustokakun meille. Et siitäkin on jäänyt jotenkin semmonen tosi hyvä muisto, koska ei mulla ihan kovin paljon käynyt vieraita siellä, kun mä Parkanossa asuin. Ei sillä, että täälläkään kävisi Raahessa, mutta Parkanossa ei kovin paljon käynyt vieraita ja ei edes mun oma perheenjäsenet ei ne kauheasti käynyt, että tietysti ne nyt eniten kävi, mutta ei nekään kovin paljon. Mutta sitten kun ne tuli kaikki kerralla ja oli tupa täynnä vilinää, niin se oli tosi kiva. Ja mä tykkään aina siitä, kun saa leipoa just isommalle porukalle ja jotain hyvää, kakkuu ja joulujuttuja ja muuta. Niin siitäkin on jäänyt semmonen hyvä muisto sitten. Et semmonen Annanpäivän perinne. Mä vähän epäilen, että en mä saa tänä vuonna mitään kirjaa, mutta ei sitä tietenkään tiedä, jos äiti on yllättänyt ja pistänyt postiin, mutta vähän epäilen. Vähän epäilen, että en saa. Mutta täällä Raahessahan on sitten ihan eri meininki, että täällä kans Annanpäivä on semmonen merkittävä päivä. Että täällä aamulla, mä en nyt muista mikä aikaan, mutta aika aikaisin mennään herättään vuoden Anna, että se valitaan joku vuoden Anna, tai on se kai voinut olla viime vuosina mieskin, mutta kuitenkin ne menee herättämään jonkun Annan, ja sitten on semmoinen kulkue, joka menee täällä ympäri kaupunkia, ja sitten se kulkue kai päättyy tonne johonkin, missä on puurotarjoilu, ja sitten täällä on koko päivän kaikkea toimintaa, mutta et saa nähdä. Mä en nyt tiedä vielä, minkälaista se on. Että sitten näkee. En oo kuullut enkä nähnyt erityisemmin mitään, enkä mä nyt oo kyllä niinku aikomassa osallistua niihin tapahtumiin sen enempää. Mutta saa nähdä. Saa nähdä. Että semmoista Annanpäivän perinteitä on monenlaisia. Ja hyvää nimipäivää kaikille, jolla on nimipäivä myös tänään. Mä rapistelen nyt täältä vähän kahvin kanssa syötävää. Vähän juniormintsejä, koska mä sain Amerikasta paketin. Siitä taitaa olla pari viikkoa. Ja silloin mun sisko sitten skypetti mulle ja aukas sen paketin, mutta nyt mä sen sitten niinku fyysisesti sain käsiini viime viikonloppuna, kun olin siellä Kurussa. Niin. Siellä oli ainakin näitä. Sitten siellä oli muun muassa tämmösiä, nää on semmosia kanelinmakuisia karkkeja. Vähän semmosia, miksikä sitä sanois? Väkeviä. Äkäisiä. Niin kuin tää ehkä nimi antaa ymmärtää. Sitten sain tällaisia. Oho, sieltä tulikin yksi Lemonheadsia sain. Mutta semmosia ja sit paljon muuta tavaraa. Mutta sekin oli kiva lahja, koska kyllä mä tykkään lahjoista. Niitä on aina kiva saada. Ja mä mietin, että olisi ollut kiva tähän jaksoon joku arvonta tai joku juttu. Mutta sit mä ajattelin, että mulla on toi oma arvonta ollut ihan justiinsa, tai se on periaatteessa vieläkin kesken, kun mä en oo julkaissut sitä voittajaa vielä. Tosin mä yritän tehdä sen nyt tämän jakson kuvaamisen jälkeen. Eli siis nyt on niinku, nyt on torstai, 8. päivä. Ja mä oon tosiaan kotona, kun on vähän kipeä, niin en oo koulussa sen takia nytten. Ja kuvaan sitten tätä joulukalenterijaksoa. Mutta että mulla on se oma arvonta, tai se varsinainen oman podcastin arvonta oli käynnissä. Niin mä ajattelin, että en mä nyt sitten arvokkaan mitään, koska mulla ei oikeastaan yksinkertaisesti taida olla varaa lähettää mitään paketteja kellekään sen enempää. Ja muutenkin ei mulla oikein mitään arvottavaa.
Mut hei, nyt tässä höpötellessä tuli mieleen yksi juttu vielä, minkä mä voisin näyttää, mikä liittyy jouluun. Eli siis mä oon monena jouluna, jos mä nyt löydän, no en mä nyt näe, mutta okei, täältähän löytyy. Mä oon monena jouluna tehnyt tällaisia. Eli siis virkannut näitä lumihiutaleita. Ja mä en nyt tiedä, kun mä en ole edes kattonut kaikkien joulukalenterijaksoja. Mä en nyt tiedä, kuinka moni siitä kirjastakin on jo saattanut puhua. Voi olla, että useampikin, mutta ainakin Koukuttaja näytti siinä omassa jaksossaan sen kirjan, se 100 virkattua lumihiutaletta. Niin minullakin on se kirja ja sit mulla on semmonen englanninkielinen vihkonen. Mä en nyt muista mikä sen nimi on, mutta kuitenkin semmonen vihkonen, missä on, oisko siinä 60 vai 90 ohjetta kanssa. Niin niistä mä oon ottanut ohjeita ja virkkaillut näitä lumihiutaleita kanssa. Ja näitä mä oon myynyt sitten monena vuonna. Tai siis sillä, että esimerkiksi omassa neulekahvilassa niin ne oli niin innostuneita näistä, että ne halusi niitä vähän niin kuin ostaa itselleen lahjaksi. Ja sitten on niin, se on antanut sitten lahjaksi, että pistänyt kirjekuoreen ja postittanut. Et täällä on nyt näköjään yksi jäljellä, joka on tämmönen NS valmis, eli tää on kovetettu. Mutta niin. Mä oon sitten monesti laittanut näihin valkoisen ripustusnarun ja sitten siihen ripustusnaruun tämmösen helmen, tavallaan sen solmun päälle. Sitten niistä tulee tosi nättejä. Että semmosia oon tehnyt. Ja mä voin näyttää, kun mulla on siis tämmönen laatikko, missä on nämä kaikki tarvikkeet, mitä mä oon niihin käyttänyt. Eli siis mulla on täällä valkoista kotiväkilankaa. Tätä ei ole enää kauheasti, että mulla yleensä menee monta kerää per joulu. Mutta tänä jouluna en ole vielä virkannut yhtään, mutta mä ajattelin, että mä voisin tänään aloittaa, että tehdä muutaman. Että mä voisin niitä saa antaa lahjaksi sitten. Ai, on täällä näköjään toinenkin kovetettu. Tämmönen. Siinä on se ripustusnaru. Siinä on ripustusnaru ja joku punainen langanpätkä näköjään. Se on tommonen. Sitten mulla on täällä pellavaa. Mä oon tehnyt muutamia pellavaisiakin. Sitten mä oon tehnyt vaaleansinisiä. Mulla on vaaleansinistä täällä vähän. Sitten mulla on täällä, no täällä on näitä kovettamattomia. Muutamia erilaisia. Täälläkin joku. No katsotaan nyt kuinka se näkyy se. Eli siis esimerkiksi tämä. Niin näkyykö se yhtään, että se tolla lailla kimaltelee? Näkyykö se hyvin? Ehkä se nyt vähän näkyy, että se kimaltelee. Ja se millä mä oon saanut nämä kimalteet, siis kun mulla on kaikki nämä langat tämmösiä, että nämä on ihan perus plain noita virkkauslankoja. Ja eihän tällaisia puuvillalankoja, missä olisi joku kimalle mukana, niin ei niitä oikein oo. Ainakaan tällaisia en ole löytänyt. Ja semmosia, että olisi monenvärisiä kimalteita. Mut sitten mulla on vähän langat, kun se pitää täällä kerjää. Mutta mä tosiaan löysin sitten Parkanon kehräämöltä yksi vuosi tällaisia. Tällaisia. Tää on tällaista ohutta, hiuksen ohutta tämmöstä kimallelankaa. Ja tätä on aika paljon tässä rullassa, että olisiko tässä 250 metriä. Tää on tosi ohutta ja tää on tämmöisessä pikkuisessa rullassa. Mulla on tätä monissa eri väreissä, että on vaaleanpunaista ja kultaista ja turkoosia ja sinistä ja kaikkea. Täällä näin. Ja varmaan pitäisi taas vähän käydä täydentämässä varastoja. Sitten on punaistakin vähän erilaisessa rullassa. Mutta semmosia mä oon sitten käyttänyt ja virkannut ton virkkulangan kanssa samaan aikaan, niin sitten ne tollai kimaltelee. Ja sitten se on aina tosi kiva, kun saa eri sävyisiä tähtiä, että saa sinisiä ja kultaisia tai siis lumihiutaleita ja tähtiä tietysti molempia. Mutta siis niinku saa kaikki sinisiä ja kultaisia ja hopeisia ja vaaleanpunaisia ja muita. Et sillä saa vähän tuotua sitä semmoista niitä sävyjä ja sitä semmoista kimalletta niihin.
Vaikka kyllä mä tykkään niistä ihan valkoisistakin, mutta nämä on tosi kivoja nämä kimalenlangat minusta. Niin tämmösiä mä oon tehnyt monena vuonna. Ja mä en oikeesti tiedä, mitä tarkoitusta varten toi kimalenlanka on alun perin. Mä en usko, että se on mikään niinku neulonta- tai virkausjuttuihin, että se on johonkin muuhun ollut ehkä joskus. Mutta se toimii tässä tosi hyvin. Ja se on aika halpaa, että toi on ihan pari euroa toi rulla, josta riittää tosiaan hirmu pitkälle kyllä. Mutta semmosia mä oon tehnyt monena jouluna ja ne on tosi kivoja ollut ja suosittuja ja mä tykkään just näistä erilaisista kimalteista niissä. Mut ne asustaa tällaisessa laatikossa, lintuboksissa. Vois kyllä olla tää laatikkokin joku joulusempi, mutta ne nyt on päätynyt joku kerta tämmöiseen ja siellä ne asuu. Ja siellä on helmiä pohjalla. Ne ripustusnaruihin tulevat helmet siellä kolisee pohjalla. Et sellainen on kans yksi joulukäsityö, mitä mä oon tehnyt, mutta muuten mä en hirveästi tee mitään jouluaiheisia käsitöitä. Mutta sit mä esimerkiksi annan niitä, mitä mä näytin aikaisemminkin, on näyttänyt varmaan näitä tumppuja ja kaikki näitä on näyttänyt, niin mä aion antaa niitä lahjaksi. Samoin tänä vuonna niitä koulussa tehtyjä tyynyliinoja sun muita aion antaa lahjaksi. Semmosta. Mulla alkaa olla nyt muutamat lahjat valmiina, niin sitten minä pääsen käyttämään lahjapaperia. Eilen ostin Lidlistä tämmösen. Tässä on tommosia kuvioita. Tää on ihan tätä tämmöstä ruskea pohja, eli siis tämmönen voimapaperi ja sitten tossa tommosta kuviointia. Et tykkään tämmöisestä, ei mistään överi bling bling, jossa on jotain hirveästi kimalletta ja kultaa ja kuvioita ja värejä ja tonttuja ja pukkeja ja kaikkia, vaan tämmöisestä vähän hillitymmästä tykkään. Muistaakseni viime vuonna mulla oli semmoista, mikä oli ihan semmoinen niinku, siinä oli semmoisia mintunvihreitä ja kultaisia niinku vinoneliöitä, että se ei periaatteessa olisi edes ollut kovin joulunen, mutta mä tykkäsin siitä tosi paljon. Niin tänä vuonna päädyin sitten tämmöiseen, kun oli Lidlissä halvalla ja tykkäsin tästä tosi paljon. Niin sitten semmoseen. Ja sitten mulla on tietysti tämä Sukkablogin Knitting is not a crime paperi, jonka mä sain siellä Rouva Silmusolmun goodie bagissa. Eli siis tämmönen. Mä ajattelin, että mä tätä käytän sitten sellaisten neulovien ihmisten lahjapaketteihin. Eli ainakin mun serkku ja täti on sellaiset ihmiset, jotka varmaan saa lahjansa tällaisessa. Ja tässähän ei niin paljon olekaan kuin tässä. Että tässä on ihan hurjan paljon tätä paperia. Että tässä taitaa olla ainakin 5 metriä ja tämähän on paljon leveämpi kuin tämä. Ei kauhean kun mua haukatuttaa. Mutta olisiko tästä joku 50 senttinen tai jotain? Ei kun se on 49 senttinen, niin tää on sit varmaan semmonen. Onks tää nyt sit niinku 70 vai 80 senttinen? Tää on sitten 70 senttinen rulla, joo. Eli semmoset. Kyllä mä oon varustautunut jouluun jonkun verran, mutta tosiaan aika monta lahjaa vielä tekemättä. Kun mulla vähän on inspiraatiopula, että esimerkiksi ne siskon kirjoneulesukat, kun niistä tulikin liian pienet, niin vähän ei nyt innosta tehdä niitä, kun mä tiedän, että mun pitää purkaa ne ja tehdä sopivat. Et mä en tiedä, sanonko mä sille siskolle, että saat sitten joulun välipäivien sukat ehkä niistä. Mut eipä mulla oikein ole sen enempää jouluhöpötettävää tai yhtään mitään muutakaan, kun mun pitäisi varmaan mennä apteekkiin ja taas vähän ottaa torkut, vaikka mä juuri nukuin 12 tunnin yöunet, mutta mun on vaan niin väsy. Ja muutenkin, että jaksaa sitten huomenna taas. Ja muina päivinä ja näin. Jep, semmoista. Semmoista kuuluu mun Annan päivään, mutta palataan. Ja hyvää joulun odotusta teille kaikille ja hyvää Annan päivää ja hyvää tulevia päiviä ja neulokaa paljon ja ajatelkaa lämpimiä ajatuksia ja nauttikaa joulun fiiliksestä. Moi moi!